Terve Ville, tervetuloa Etta TV. Mikä mies ja mistä se on tulossa? Ville Perinen tuun tuolta Kortanen urheilulukiosta Ouluun. Niin justiin. Minkälaisia odotuksia sulla on nyt tästä sopparista, mitä olet nyt tehnyt? No, olen tyytyväinen sopimuksen odotukseen, että menestytään ensi kaudella ja pääsen myös kentälle näyttämään taitoa. Aivan. Sä oot ollut siellä Kasteliaan haastajaleirillä. Minkälainen kokemus se oli? Joo, yllättävää kutsu tuli sinne. Että oli kyllä tosi hyvä kokemus. Sai hyviä neuvoja ja vinkkejä Kastellaanilta. Niin, hyvä kokemus. No niin, ja lopuksi sitten vielä muutamia kysymyksiä. Eli sähly vai jääpallo? Jääpallo. Jalkapallo vai jenkkifutis? Jenkkifuti. Sulkapallo vai tennis? Sulkapallo. Golf vai suunnistus? Golf. Formula 1 vai ralli? Ralli. Kiitoksia. Joo. Terve Mikko. Terve. Sopimus Ettan kanssa, millä mielillä uuden seuran kanssa liikkeelle? No hyvillä mielillä tietenkin. Minkälaisia odotuksia sulla on ensi kaudesta? No, henkilökohtaisella tasolla haluan mennä paljon eteenpäin ja hyvää joukkue tulossa, niin mikäs siinä? Ootan hyvää kautta. Etta pelaa myös kansainvälisiä pelejä, millä ajatuksilla niihin? No, suurella mielenkiinnolla tietenkin, että kovia pelejä pääsee pelaamaan ja katsoa mihin omat rahkeet riittää. Totta kai se on mukava. Hyvä. Lopuksi muutama kysymys. Sähly vai jääpallo? Sähly. Jalkapallo vai jenkkifutis? Jenkkifutis. Sulkapallo vai tennis? Tennis. Golf vai suunnistus? Suunnistus. Formula 1 vai ralli? No niin, käy. Kiitos Mikko. Terve Juha. Mo. Jälleen kerran pahvissa nimi. Miksi näin? Haluan jatkaa pelaamista ja ei osaa heittää tätä hienoa lajia pois kokonaan. Aivan oikein. Minkälaisia ajatuksia ensi kaudesta tällä hetkellä? Tiukkoja pelejä. Toivottavasti kääntyy meidän voitoksi. Aivan. Sulla on pari mestaruuttakin pelaajauralta. Uskotko, että se tuo minkälaista apua tähän tulevaisuuteen? Ei vanhoilla suuria merkitystä ole, mutta siitä on semmoisia mukavia kokemuksia, että niitä haluaa aina vaan lisää. Aivan. Kansainvälisiä pelejä luvassa. Millä mielellä niihin? Mukava lähteä haastamaan ammattilaisia. Lopuksi muutama kysymys. Sähly vai jääpallo? Jääpallo. Jalkapallo vai jenkkifutis? Jalkapallo. Sulkapallo vai tennis? Tennis. Golf vai suunnistus? Suunnistus. Vene vai vesisukset? Vesisukset. Kiitos Juha. Kiitos.